on tässä ajelulla Sami Paavilaisen kanssa. Sami on työskennellyt urheilun parissa 20 vuotta suunnilleen, ensin oman työn ohessa valmentajana ja sitten sen jälkeen ylemmän ammattikorkeakoulututkinnossa Master of Sports, jälkeen myös urheiluseurojen hallinnossa. Sami on myös mun aviopuoliso, mutta ei ole sen takia tässä nyt haastateltavien penkillä. Ja ennen kuin kukaan tuomitsee tätä yksityisautoilua, niin me ollaan sähköllä liikenteessä, että jos tää vähän helpottaisi ympäristöahdistusta. Mutta Sami, me ollaan juteltu paljon aiemminkin ja oot kirjoittanut blogitekstejä ja kaikkea, joka on semmoista kannanottavuutta urheilussa. Ja oot työskennellyt useamman eri lajin kanssa. Viimeisimmäksi cheerleadingin, sitten telinevoimistelun, anteeksi. Ja monien muidenkin lajien kanssa. Mikä sulla on tässä niin pääkaupunkiseudulta ja Keski-Suomesta olevalla kokemuksella, niin mikä sun näkemys on siitä, että onko urheiluharrastus, tavoitteellinen urheiluharrastus kaikille saavutettavissa? Se on vähän riippuen, miten tavoitteellista se on, että kyllä se alkutaso on varmaan kaikille mahdollista, että se on pyritty pitää aika halpana, mutta sitten kun mennään, että tulee enemmän kilpailuja jotain muita, niin se ei ole enää kauhean halpaa. Että silleen jos ajattelee vaikka nyt meiltä on menossa joukkue MM-kisoihin cheerleadingissä, niin kyllä se semmoisen pelkkä matka ja reissu on joku vähän yli 4,5 tonnia, ettei se ihan kaikille ole silleen ehkä tarkoitettu. Onko mitään keinoja, millä sit sellaiset, kellä ei ole niin paljon varaa pistää harrastuksiin, niin onko mitään keinoja, millä sitä voi auttaa rahoittamaan? Ei mitään semmoista niin systemaattista, että kyllä jokainen voi yrittää jotain henkilökohtaisia sponsorita saada, mutta niin se on kovin helppoa, että se on aika vaikeaa, vaikka sä olet huippu-urheilija, niin sitten vielä tommosella niin junnulle niin vielä epätodennäköisempää. Tuleeko kunnat, kaupungit vastaan koskaan? Tai pystyykö kohdentamaan? Jotkut kunnat tukee. Helsinki tukee jonkun verran maajoukkueen urheilijoita. Ei mitenkään älyttömästi, mutta jonkun verran. Mutta sitten pienemmät kunnat, niin ei kyllä lähtökohtaisesti tee yhtään mitään. Siinä joukkoliikenteen käyttäjien varten joutui vähän jarruttelemaan. Miten tuleeko se ilmi siinä vai häviääkö se harrastajat pikkuhiljaa? Vai tuleeko se jossain, onko se selvillä, että tämän harrastus päättyy siihen, että rahat loppu perheeltä? Joskus. Useimmiten, jos ne tarpeeksi pitkään pysyy noissa mukana, niin ei ne yleensä välttämättä sen rahan takia lopettaa jostain muusta syystä. Mutta sitten tietysti silloin korona-aikaa niin tuli jonkun verran niitäkin, että enemmän tilanne muuttui niin dramaattisesti ja niin nopeasti, ne sitten jouduttiin lopettamaan. Miten sellainen sosiaalinen, kuitenkin siihen urheiluseuraan ja kaikkiin tällaisiin harrastuksiin monesti liittyy sit vapaaehtoisuus ja se, että miten sitä rahoitetaan niin myös talkoilla ja sillä, että tehdään jotain mokkapaloja sinne kahvitukseen. Kyllä käytännössä jos ajattelee vaikka nyt meidän tämänhetkistä seuraa, niin kyllä niin se, me ollaan pystytty pitämään meidän harrastusmaksut samalla tasolla 2-3 vuotta. Ainoastaan sen takia, että me ollaan onnistuttu järjestämään tapahtumia, mistä me ollaan saatu tuottoa ja sitten niillä ollaan rahoitettu toimintaa. Eihän se oikeastaan se vapaaehtoistoiminta on oikeastaan ainoa, millä pystyy kukin itse vaikuttamaan harrastuksen kustannuksiin. Jos me mitä aktiivisen jengi osallistuu, niin me pystyy tekemään asioita. Että sillä se oikeastaan menee. Että kyllähän jos se laskennallinen arvo on joku 74 miljoonaa työtuntia vuodessa vapaaehtoisesti tekee ja se rahallinen arvo joku 1,5 miljardia, niin kyllä se jostain se raha tulisi sitten muualta. Että jos vapaaehtoistoimintaa ei olisi, niin urheilussa järjestettäisiin lapsille ja nuorille yhtä ainutta tapahtumaa. Tähän vielä ennen kuin meiltä päättyy aika, niin mitä haluaisit lähettää päättäjille viestiä siitä, että miten urheilu olisi saavutettavissa myös perheille, joilla ei ole niin järjettömästi rahaa käytettävissä? No on tietysti semmoiset vähävaraisten ja muu tukeminen, niin tällä hetkellä se on kiinni siihen, missä ihmiset asuu. Ja että se on sillä, että jos asuu vaikka Keravalla, niin se on aika huono. Jos asuu Helsingissä, niin se on parempaa. Että vaikka ne kävisi samassa seurassa harjoittelemassa, niin osa saa, osa ei. Siinä pitäisi ehkä saada jotain vähän yhtenevämmäksi sen, niin että kaikilla olisi samat mahdollisuudet. Kiitos Sami. Kiitos. Jatketaan toisen kerran ja toivottavasti sun Fiddly Deals blogista voi lukea myös tästä aiheesta. Kiitos.